tultiin Rikun kanssa heittelemään tänne Vantaankoskelle CND GT Skagit Vavalla ja siinä on Nextjust SF40 luokka 89 kellurunkoinen siima, jonka päässä on 10 aikainen intertippi ja tuommoinen noin 4,5 metrin peruke. Ja mites Riku paketti lentää? Tämä istuu tähän hyvin. Sopivan kevyt. Vapa toimii, potki ei tarvitse tehdä mitään ekstraa. Vähän liikauttaa vapaa, niin siima liikkuu. Pikkasen tönäsee, niin siima liikkuu. Miltä CND GT vapa tuntuu? Tämmönen ihan kevyt, tosi kevyt. Tämmönen niinku peritäämen, vähän ehkä pienemmän lohen vapaa, tämmönen kevyt nippailuvapa. Ei paina mitään ja siima lähtee tolleen kivasti. Joo. Mitkä olis sun mielestä passeleita jokia ton kokoiselle vavalle tai juuri tuolle vavalle ja siimalle? No suuri osa pohjoisen lohijoista. Ja kyllä tällä nyt itse asiassa, jos vavasta se ei ole kiinni, että heitteleekö 40 metrin heittoa, niin sillä pärjää nyt melkein joka paikassa. Nyt heitetään CND GT Skagit vavalla ja laitettiin Solar Finderin SF40 siima, jossa on kellu, runko ja kakkos vai kolmos uppova se kärkiosa ja lisäksi laitettiin nelosuppova tippi kiinni 15 jalkainen, niin alkaa siinä paketissa olemaan kuormaa, mutta no tiedätkö mitä, tiedätkö niin kuin huomaatte, niin hyvin poistuu. Kyllä täytyy sanoa, että mainiosti toimiva vapa tämä GT Skagitti on. Rannarina mulla on tässä loopin SDS paksuus on 0,42 vai 0,43. 0,42. Tämähän on muuten aika jäykkä pinnute. Yhtään huonompi pinnute nyt tässä kattoo, kun on lämpimällä kelillä. Toimii.